Mä ajattelin nyt tähän väliin tällaisen ihan pienen mini-teessä itseohjaajan tai videon, jos mä näytän miten tehdään keppiosella avattu harja. Elikkä siitä tulee tällainen, tää nyt ei ole tosiaan vielä valmis, mut tästä näette kuitenkin sen periaatteen, eli siitä tulee tällainen superkiharaharja. Mulla on tosiaan tässä työn alla yksi tällainen tilari, niin mä ajattelin silloin, että näyttää, että miten se tapahtuu. Kiinnitystapa periaatteet on ihan samat kuin normaalin harjan tekemisessä, mutta löytyy kanavalta video siihen, että miten tehdään normaali harja ja pystyharja, niin mä linkkaan sen videon tähän yläkulmaan ja sitten tonne videon kuvaukseen. Elikkä ihan ensimmäiseksi tosiaan mitataan se harjan pituus. Tälle tulee nyt 25 senttiä pitkä harja. Eli mä tarvin tähän vielä ihan muutaman lisää näitä. Otan tästä nyt 3. Näin. Ja avattu harja onnistuu helpoiten villalangoista, sellaisista, mitkä sä pystyt niin kuin avaamaan, jossa on, miksiköhän noita kutsutaan, säikeitä. Eli helpoin avattava on joku tällainen naavalangan tapainen isosäikeinen tai sit just joku isoveli. Niissä saa helpommin ja nopeammin avattua sen. Mutta ihan voi sit normaalista 7-välisestä langasta myös avata. Pojun harja on muun muassa tehty 7-välisestä langasta, että siitäkin ihan onnistuu. Siitä tulee vaan, no en mä nyt tiedä, siitä tulee aika samankokoista kiharaa kuin mitä sitten tästä paksummastakin langasta. Elikkä tässä meillä nyt on yksi langanpätkä, josta tulee yksi, tai no tässä tapauksessa nyt 2 harjasta. Elikkä mä pyörittelen tän nyt vähän pitkään, niin vähän hankala näyttää, mutta periaatteessa tätä vaihetta nyt ei tarvitse tehdä, mutta mä pyörittelen tän auki, eli pyöritän molemmista suunnista eri päihin. Tän takia mä teen tänne, koska tää on aika paksua tää lanka, tässä on monta säijettä, niin mä teen aina yhden jouhen tai kohan tonne harjaan niin puolikkaasta tällaisesta. Mut siis ihan, jos teillä on ohuempi lanka, niin sitten laitatte ihan ton koko jutskan. Elikkä en tiedä miten tää näkyy, mutta tosiaan kun pyörittää villalankaa vähän auki, niin täältä lähtee tällaisia säikeitä irti. Sehän on siis vaan niinku kieputettu tavallaan toistensa ympärille. Yleensä villalangas on 4 säijettä. Tässäkin on, vaikka tää on tosta vaan paksumpaa. Elikkä periaatteessa saadaan just niinku nämä kaikki säikeet sit tässä loppuvaiheessa irti toisistaan. Ja tosiaan, kun mä nyt laitan niinku puoliskaa tonne kerralla, niin tässä on vaan 2 säijettä nyt. Elikkä sitten tässä vaiheessa oli sulla sitten tää jo puoliksi laitettu tai sitten on kokonainen. Niin ihan ensimmäisenä kiinnitetään se tänne hevoseen. Ja kiinnitätte kukin omalla tavallaan. Mulla on tärkeämpi ohje tästä harjan kiinnityksestä. Just, että sieltä kannattaa käydä katsomassa parikin eri harjan tekotapaa ja kiinnitystapaa. Niin. Eli siis normaalitilanteessa laitat tän koko langan tonne kiinni. Mutta mulla nyt on nää puolikkaat, koska mä en halua mitään överipaksua tästä harjasta. Ja nykyään aika usein kysytään, että miten mä nykyään kiinnitän harjan. Koska tää on ihan eri tapa kuin ne, mitä mä näytin sillä opastusvideolla tai mikä nyt onkaan. Mutta mä en tätä tapaa paljasta enempää. Sen varmaan pystyy videoltakin päättelemään, mutta mä en tee siitä mitään ohjetta, vaikka pyydettäisiin. No niin, mulla olisi nyt tää koko harja tässä kiinnitettynä. Ja siis koko harjaahan ei tarvitse kiinnittää niin kuin alkaa avaamaan. On helpompi tehdä sit, jos laittaa niin kuin sellaisia pieniä lyhyitä pätkiä tänne ja sitten avaa ne aina. Sitten se itse avaaminen. Elikkä otatte sen aina yhden säikeen kerrallaan, tai siis yhden langanpätkän kerrallaan. Sitten vaan pyöritetään sitä siihen suuntaan, että se lähtee täältä aukeamaan. Ja tosiaan avataan se tälleen sitten.
Ja sitten vielä tämä säie auki samalla tavalla, eli pyöritellään tuota lankaa sen verran, että saadaan niinku... Yritän näyttää tota. Tästä näkee, miten se alkaa niinku aukeen tuolta. Tälleen. Ja sitten vaan irti toisistaan kaikki säikeet tosiaan. Ja tämähän on erittäin haurasta nyt tää lanka. Ja nää menee tällainen niin kuin ihan kikkuralle tänne. Niin mä hyvin varovasti vedän tästä sormilla. Sen verran, että se ei oo enää täysin kippuras, vaan sit tulee tällainen suora. Näin. Mut avatun harjan kanssa pitää tekovaiheessa ja sit käyttövaiheessa muistaa olla ihan tosi tarkka. Koska se tosiaan menee poikki aivan älyttömän helposti, jos on niinku varomaton tai huitasee niinku vahingossa tota harjaa tai jotain. Mut sit toki valmiishevosessa, kun täällä on niinku useampi näitä, niin nää tukee toisiaan. Et se ei oo niinku sellainen, jotta suunnilleen kun kosket, niin menee rikki. Ei se ei oo niinku sellainen, että noi sit tukee tuolla toisiaan. Ja sit tosiaan ei saa vetää liian lujaa. Kyllä nää niinku näkee, että mä niinku pystyn vetämään tätä kuitenkin. Et ei se niinku älyttömän helposti tollain mene rikki tai poikki. Mutta aina varovaisuus se heikentyy kuitenkin aina kun sitä nyppää. Ja tosiaan, mitä ohuemmaksi tää menee, mitä enemmän sä oot säikeitä avannut, niin sitä enemmän sun pitää pyörittää sitä. Koska se on tiukemmin kieputettu tuohon ympärille sitten. Mutta joo, eli näitte nyt mitä se tapahtuu. Mä jatkan tän tekoa ja näytän teille sitten lopputuloksen. Mutta tässä nyt näette tän. Tätä nyt ei ole vielä siistitty tai mitään. Niin. Ja avatussa harjassa sitähän ei ikinä, sitä ei saa kammata tai harjata, koska voitte kuvitella, että tällainen ihan hauras lanka, niin se kuluu tosi nopeasti. Ja sit jos sitä oikein harjaa, niin aina on riskinä, että nää sitten katkee täältä. Mulla on tosiaan pojun harjaan avattua harjaa. Mä oon sitä joskus harjannut, jonka takia ne oli pikkasen etenkin täältä larvoista katkeili ja lähti osia irti. Ja sit tänne jää sellaisia tyhmiä lyhyitä, että ne on sellaisia pikkuhapsuja. Eli kokemuksesta voin sanoa, että ei kannata kammata tai harjata sitä harjaa. Mutta joo, mä jatkan tän tästä loppuun ja kuvaan tota My Dayta. Palataan asiaan.